Tervetuloa mun ja Elian työmaalle. Me ollaan Helsingissä tekemässä remonttia. Perus rintsikka, harja, katto, mikä on. Nyt olisi tarkoitus tässä katsoa, että miten toi piipun pellitys vähän niinku step by step. Aloitetaan tosta ihan periaatteessa ekat jutut. On niinku rivit nostettu jo nyt piipulle ja siitä sitten eteenpäin. Eli perusharja piippu yllättävän hyvässä kunnossa oli. Vaikka täälläkin, no kakku nyt on tietenkin vähän palasina, mutta se ei haittaa. Saa kumminkin suorat pellit siihen. Ja kun on harjapiippu, niin aina tehdään toisen puolen kyljet ekana. Ennen kuin lähdetään levittämään toista puolta, niin saa sitten nätisti kaikki sitten kohtaamaan. Ei tarvi edestakas käännellä, niin tehdään eka toinen puoli ja sitten tehdään toinen puoli, kun ollaan levitetty. Niin tähän tosiaan laitettiin huopa ylös asti, jossa oli vissiin vanhat pellit oli rämissyt sen verran paljon, niin varmuudeksi otettiin ylös asti, niin ei ainakaan pääse. Vaikka ei sinne niin kuin pääse, kun on periaatteessa umpipellitys, vanha pelti, kun oli profiilikatolla, niin sinne pääsi ilmaväliin, niin se rämisyttää. Ja sitten kun meillä tulee kumminkin lemmarit joka kohtaan kiinni, niin ei se pitäisi päästä rämisemään, mutta varmuuden vuoksi nyt niin ei ainakaan silleen, että normaalisti se nousee 300 toi huopa ja teipataan, tiivistetään yläpäät, mutta nyt nostettiin ylös asti, niin on paha ainakin sitten. Eli ekana steppinä saamutaan tuokkoset kiinni ja sitten nyt kun ei ole rivit ylös asti, niin sitten tehdään tää pala sen jälkeen. Mutta saamutaan aika tuokkoset kiinni, niin päästään eteenpäin sen suhteen. Huomasitteko muuten, että ei ole ihan perusharmaa tämä on erikoisväri. Nyt en muista sitä koodia. Joku se oli. Joku RR22H3, olisiko. Mutta siis joo, ei ole perusmattaharmaa, mitä normaalisti käytetään. Tämä oli erikoistoiveena. Ja sitä sai sitten. Onneksi tällä peltisepän laadullakin. Niin, nyt on tuokkoset valmiina ja sitten tuohon hakaan niin saadaan ylempi pelti paikalle ja käännettyä sitten koko paketti. Ekaksi kaadetaan saumat länään, niin sitten saadaan koko paketti käännettyä samanaikaisesti. Perfect sakset. Toivottavasti Valtteri ei katsot tätä videoa, kun on sen läskäri. On huiput. Seuraavaksi laitetaan lemmarit, niin pysyy toi ylempi pelti sitten paikallaan. Tehdään semmoset lemmarit, mitkä niinku holdaa sen siinä, ei tipaha alas. Eka käännetään tommonen, se tulee tonne hakaan ja käännetään tuohon ja sitten tänne jää toi, mikä sitten saa käännettyä sen peltiin kiristettyä. Niin siitä tulee ton näköinen ja sitten ton saa vähän niinku sit siihen peltiin. Seuraavaksi kun on lemmarit valmiina, niin sitten mitataan tähän palane ja käydään tekemässä se. Sitten päästään kylkien kimppuun. Tässäkin pitää katsoa vähän eri nurkista, kun on
vanhat piiput tuppaa olemaan vähän epätasaisia. Saattaa heitellä, mutta sitten ottaa semmoisen kultaisen keskitien siihen. Pääsee aika hyvin sitten. Virtaa vielä ylös, niin ei unohdu heti alhaalle, kun pääsee. Semmoinen. Seiskyt 1,5 kertaa 1000 tai 100. Kanttaukset valmiina, niin käännetään vielä toi alapää ylikulmaan. Niin sitten se istuu tuohon. Hakaan paljon nätimmin. Pitäisi istua. Jos ei istu, niin lähden himaan. Joo. Sitten tämän takia oli lemmarit. Se olisi siinä ja sitten vaan seuraavaksi kiristetään tuo sauma. Lyö vähän länää sen. Tässäkin on tärkeää, että lyö tuohon saumaan, vaan muuten se menee niin lommoseksi, jos lyö vaikka tänne tai ohi. Pitää tähätä tuohon. Seuraavaksi lyhennetään nämä vähän pienemmäksi, niin jää nätimmän näköiseksi. Se on se muutenkin käytännöllisempi, kun se on pienempi. Sen jälkeen voi lähteä kääntämään piipun myöntäisesti toi sauma siihen. Jos leikataan ylimääräistä pois, niin mahtuu läyskäreillä kääntämään sen mitä pitää. Tosta pitää litistää vähän saumaa, niin se kääntyy mukana sitten. Sitten täällä mulla on harjantaittopihit. Niin tää käännetään 90 tästä. Niin sitten nää pellit saa vähän niinku sitten saumattua siihen. Saumakohdat on hyvä nuija, niin siihen ei tule semmoista terävää nekkiä, kun kääntää noilla pihdeillä. Saa vähän pyöreämmin se nurkan, niin pysyy ehjänä. Seuraavaksi leikataan oikeaan mittaan koko paketti, että saadaan tasapaksunen sauma niin kuin sivusta päin katsottuna. Me saumataan 300 asti. Saumataan tuplaa ja siihen pikku merkki, niin sitten siitä ylöspäin lähtee yksinkertainen sauma ja siinä toi leikataan pienemmäksi, niin on siistimpiä, saa helpommin käännettyä. Vähän yksinkertaiseen saumaan jää about 2,5-3 ja sitten tästä sentti paksummin tuplaosuudelle. Sitten ne yhdistyy silleen smoothisti. Sitten pitää ottaa toisen sakset siihen. Noin, nyt kun on leikattu oikeaan mittaan piipun kyljet, niin nyt siihen sitten seuraavaksi saa tuon kylkipalan tehtyä. Katsotaan miten se saumaantuu tuohon alla olevaan riviin ja miten noin kaarisauma käytännössä niin kuin menee. Ekana leikataan ylimääräiset pois, niin mä saan tehtyä tuohon rypyn, niin aika paljon ylimääräistä, niin voi leikkaa ihan reilusti. Se tulee niin paljon eteenpäin. Tuossa on sitten Elialle vähän noita lisää täytettä. Kiitoksia. Sulla näitä tässä onkin. Itse aina katon tosta vähän, niin paljon se pitää tulla tosta alaspäin.
semmoisen hyvän matkan. On 18 senttiä. Sitten mä otan tuolta samaa. Sitten tohon pitäisi tulla niin kuin lähteä rypyn pohja. Tässäkin varmasti monia eri tyylejä, mutta paras on yleensä käsiin ottaa alkuun ja sitten tässäkin kun ei ole terävä toi, kun mä teen käsiin ton noston, niin pitää vähän nuijalla auttaa. Noin, nyt se on siellä. Sitten se pitäisi siitä nousta. Ja noin, nyt sen saa, niin kuin näkyy, niin sen saa tuohon kiinni, lähemmäs. Ja se on siellä pohjassa. Sitten asetellaan se ja laitetaan lukkopiheillä kiinni. Nyt kun se on siellä, niin sitten laitetaan lukkopihdit. Näitä voi taas vähän leikata. Saa nää tänne. Kun se on siinä paikalla ja tiedetään, ettei se liiku siitä enää, niin sitten kiristetään ryppy. Kiristetään toi kiinni. Niin, että se myötäilee tuota kaarisaumaa tossa. Sitten täällä näkee sen, että se on tuossa. Saa helposti sitten saumattua. Mä leikkaan ylimääräiset pellit pois, ennen kuin mä leikkaan sen sitten tarkasti. Nyt seuraavaksi mä leikkaan sen siihen saumapituuteen, millä mä saumaan sen. Ja siinä on erityisen tärkeää, ettei tule rosvoja tuohon saumaan, muuten se repee. Se pitää huolen siitä, että siitä pystyy vetämään sormella ilman pekkeä. Pitää kyllä ottaa toiset sakset, kun nää on vähän huonot. Noin, siinä ilman vekkejä. Siinä on nyt se about vajaa sentti toi sauma paksuus. Pieni jäljitys. Joo, tiivistysaineet ja sitten saa saumata. Tossa se sitten taittuu samaan aikaan tää englo ja sitten tää taittuu tuploon. Nyt se on niinku yhtenäinen tossa kohtaa, missä se vaihtuu. Aina aina kaaressa pitää leikkaa. Toi taittuu aina vähän pidemmälle, niin pitää leikkaa toi pois, niin ei jää terävää kulmaa siihen. Nyt muutenhan se on samanlainen kuin muutkin saumat, tupla sauma, siitä tulee niin kuin rivisaumakin. Melkeinpä saman paksunenkin kuin tää rivisauma, että se ei voi olla hirveän paksu, niin muuten se ei pääse taippumaan. Sitten siinä on se riski, että se repee, niin pitää olla tarpeeksi ohut. Kapea. Miten se sanotaan? Kuplapihteen käyttöön voi suorat osuudet taittaa. Näillä saa aika hyvin ylikulma jo käännettyä. Se on melkein niin kuin saumassa jo. Läyskäreillä tähän kaareen pikku jälki. Sitten lusikkaa tai kosakkaa apuna käyttäen, niin saa hakattua sen vielä. Where is my vasara? On varmistettu, että se on niinku tiukka sauma hakattu lusikkaa vastaan. Nyt sitä voi alkaa hakkaa kiinni.
Täältä voi ottaa lukkovihit pois ja saumaa senkin loppuun asti. Tämä voi kiristää loppuun tämä lapeosuuden ja sitten katsotaan vielä, että tämä varmasti tiukka sauma. Siinä on valmis tuuppulasauma. Tuosta jätetään vielä auki, koska yläosaa tulee yhtenäinen samanlainen pelti kuin tässä. Niin siihen pitää olla molemmat kyljet valmiina, että sen saa. Jätetään tästä auki, niin saa tuohon vielä haan tehtyä. Sitten tehdään tähän tuota sauma ylös asti, niin saa tuohon viereiset pellit sitten sopimaan. Nyt kun on leikattu kaikki tämä vaateri ja tämä on vaaterissa ja seuraavaksi pitää laittaa, ottaa tähän saa loput pellit tähän viereen, niin sitten vasta kääntää tähän niin kuin harjalinjan mukaan tonni. Se on sitten valmiina seuraavaa puolta varten, mutta tässä vaiheessa voidaan tehdä toi toinen puoli. Tässä on vaan se erona, että on nyt teo sauma tässä, niin mä sain tehtyä sauman suoraan, ton rivisauman tuohon kylkipalaan. Niin saa sen sitten saumattua tuohon nätisti. No niin, ollaankin seuraavassa päivässä päästy toiselle puolelle levittää tuohon piipulle asti. Ja sitten, nyt katsotaan noin rivien seinälle nostot, miten ne tulee piipulle. Ja silleen. Ja nyt tulee eka kartio tohon ja aloitetaan sille. Näyttää niinku semmoiselta eskarilaiselta, joka on lähtenyt eskaripäivän jälkeen pihalle kuraleikkeihin. Ota noin 360, niin näkyy tuo huppu. Se on kyllä hyvä, kun ei tarvi sadepäivänä työpäivän jälkeen käydä suihkussa, kun tässähän se tulee samalla. Sadepäivänäkin pystyy tekemään pellityshommia ihan normisti, että kunhan on pohjat saatu tehtyä tuohon kermille, niin se ei oikeastaan kattoa sitten enää haittaa, mutta meitä ehkä pikkusen. Ollaan saatu rivi katolle ja kartio läpivienti osui tuohon samalle riville, mihin tulee eka nosto, niin se on nyt saumattu siihen ja sitten tehdään ensimmäinen nosto. Eli tuokkoset, mutta eka sauma, mikä tulee tuohon, sen voi leikata ihan kokonaan auki, koska siihen tulee kaari, niin se tulee paljon alemmas. Se sauma. Helpotkutaan vähän. Englasauma. Siihen tehdään ryppy, niin se pysyy ehjänä. Tosta käännetään nelivitoseen, niin noin se nousee sieltä. Vähän ainoa siihen. Käännetään vielä yli. Vähän terävämmäksi. Ja sitten katsotaan, että toi sauma on oikeassa kulmassa. Sitten sauma suoraksi, niin se on. Noin, nyt se on valmis paikalleen laittaa. Aika nopsa. Joo, semmonen mä oon. Sitten vaan jännätä, että istuuko toi.
Jää metrin piipusta toi nosto. Sitä. Ihan kun olis ite mitannussa, niin siinä. Se on siinä. Ohennus tuohon ei ole niin kova paksu pakkas, kun siihen kääntää haan. Kivempi sitten työskennellä sen kanssa. Sitten seuraava nosto. Siinä pitää säilyttää ehjänä molemmat saumat. Vaan oikeeseen mittaan. Oikeeseen mittaan noin. Noin. Tuplasta leikataan pikku kolmio pois, niin se pääsee nousee. Tänne taas meni vitona. Täällä suoristetaan tää nouseva osuus saumasta. Siihen saadaan kans samaan kulmaan toi ryppy. Noin. Sitten se on taas valmis paikalleen laitettavaksi. Joo. Täältä pitää katsoa vaan, että rypyn pohjat on samassa kohtaa, niin pysyy toi pystysaumakin sitten samaan levyisenä. Voi laittaakin. Tännekin samat ohennukset. No ohennuksia. Justiinsa kun se kääntyy vielä tosta 3 senttiä alaspäin, niin sitten se on vähän ei vaikuta mihinkään muuta kuin siihen, että se on siistimän näköinen ja kivempi käsitellä. Se on vähemmän peltiä niin kuin päällekkäin siinä. Jos tarvii leikkaa, niin saa paljon helpommin leikata. No niin, nyt ollaan kohta levitetty piipu ohi ja sitten teen samat kaarisysteemit kuin tuonne toiselle puolelle ja etupalan tuohon ja sitten varmaan sen jälkeen otetaan pätkä, kun laitetaan kylkipellit ja kakkupellit tuohon, niin näkee senkin, niin siitä sitten varmaan seuraavaksi. Saa nähdä minkälaista säätä sitten, toivottavasti paistaa aurinkoja. Tällä väli ollaan saatu nyt katto melkein valmiiksi, että piippu enää, kylkipalat puuttuu ja kakkupellit. Ja on tehty nämä samat kuin toisellekin puolelle, juuripalat valmiiksi, niin päästään ylöspäin etenemään piipussa. Joo, mä oon laittanut sen lemmarit valmiiksi ja samalla kuin näissä etupaloissa, että saatu yläpellin pidikkeen niin sanotusti pysymään siinä, eli tämän siihen. Siellä on hakaaja. Siellä on ylätaitteet valmiina, niin se on vaan paikalle ja saumaa. Sitten leikataan taas lemmarit lyhyemmäksi. Varovasti paukuttaen. Sitten leikataan vielä ylimääräiset pois.
ton nurkan. Viekö tää auki? No, jälkeen jälki tuohon. Senkin voi kiristää. Ja tässä näkee sen vaihoksen, missä se vaihtuu tuplasta yksinkertaiseen. Tuossa se vähän jää niinku huomaamattomaksi. Ja tää pysyy samassa, tää piipun linja. Ja sitten tänne vielä niisto. Ei ahista tota ylempää peltiä sitten, kun tän niistää täältä. Eli 4/5 tonne taittoon. Tää on niistä. Tää vähän perävämmäksi vetää sitä. Sitten vaan toiselle puolelle sama homma. Iso pamppu käski meidän ottaa rekryvideo. Rekryvideo? Piti vai? Joo. Okei. Niin pitäisikö meidän tehdä? Joo, jos tämmöiset hommat kiinnostaa, niin saa meille töihin. Oliko hyvä? Oliko hyvä. Vallan jees. Vallan jees. Tää on vallan jees hommia, niin kannattaa hakea. Kannattaa hakea töihin. Yksi pystysaama to go enää. Sen jälkeen voidaan siirtyä tähän periaatteessa piipun kruunuun. Tääkin on semmonen, että ei vanhoissa taloissa harvoin ollaan pellitetty tätä periaatteessa kakkuosaa, niin sen takia ne on vähän aina sen näköisiäkin, että on päässyt niinku kosteus syömään niitä. Et sitten kun sen pellittää ylös asti, niin se parempi suoja koko piipulle. Ei pääse uimaan vedet täältä tai mistään, kun ne yleensä lopettaa aina tonne. Tai mitä näkee vanhassa talossa. Lopettaa tonne kakualle, niin sieltä se pääsee sitten ajan myötä massojen läpi menemään. Niin pellitetään ylös asti, niin tulee hyvä. Sitten katsotaan vaan tähän 2,5 cm hakaa niin ympäriinsä, niin sitten saatu kakkupelli ujutettua siihen. Sivuissa mä käänsinkin jo tuohon pienen jäljen. Edessä sitten kääntää tähän käsiin vaan. Silmämitalla. Sitten päästään asentaa kakkupelteen. Tuonne puolelle pitää vähän muokkaa, kun siellä on joku muuraussysteemi, niin pitää tehdä pieni lovi tähän. Muuten nämä pystyy asentaa suorana, mutta siellä on pikku este tiellä. Joo. Tässä on vanha öljylämmityksen ulostulo, niin siellä on näköjään muurattu tämmönen umpeen tuohon putkeen ympärille, niin siihen pitää sitten vähän loveta. Saadaan tää sitten tänne perälle asti tää pelti. Se istui siihen. Se on vanhoissa piipussa. Ei ole oikeastaan mitään suoraa. Niin välillä vähän sen. Mutta onneksi
pellit, kunhan koittaa saada suoran näköiseksi, niin se on. No niin, nyt kun se on paikallaan, niin sitten taitetaan vielä saumat tohon. Tästä leikataan nurkka. Nurkka auki. Saatan ekan pystysauma. Okei, ja tohon jäänyt vähän pitkälle toi pelti. Silmällä katsotaan suoraksi toi linja. Tähän tulee semmonen about sentin haka. Sitten tohon päälle käännetään vielä toinen. Siihen tulee taittojälki. Siihen tulee about 4/5 kulma tohon, niin saatu toisen sitten saamattua nätisti. Et vähän niinku kohtaa tossa hormin nurkalla noin saumat, niin sekin vaan taitetaan. No tämän mä tein nyt käsin tuossa pihalla rissa-avulla. Sillä saa nyt ihan hyvin tehtyä siistiksi noin osat. Et joskus tulee tehtyä hallilla valmiiksi, mutta nyt ei ole vörtti ajella näiden takia hallille tekemään. Joskus, jos on paljon jotain piipuosia tai muuta, niin sitten on järkevämpi tehdä hallilla. Vähäisiä määriä tehdään tuossa työmaalla. Sitten laitetaan lukko pihittyne ylös, niin pysyy paikallaan. Molemmat pellit, mitä saumataan. Sitten kun ollaan varmoja siitä, että on pellit oikeassa kohdissa, niin sitten me voidaan lähteä saumaamaan. Sekin tulee yksinkertaiseen vaan, että on pintapellitystä, niin se riittää täällä. Kiristetään tuo. Sitten tännekin voi katsota, että jää se sentin pituinen sauma. Eli sentti yli tosta vanhasta, niin saa kerralla leikattua. Se on ylikulmassa, niin voidaan puristaa se kiinni. No, sitten voidaan ottaa tästä rukot pois, koska se pysyy paikallaan. Nyt tämä eka nurkka siinä vaiheessa, että voi siirtyä toiselle nurkalle. Ja mä vasta lopuksi itsellä tavana vasta sitten lyön nää kiinni, jos vielä tapahtuu jotakin movementtia, niin sitten vasta lyön länää nää. Todennut toimivaksi sen. Tosiaan tässäkin on vielä tämmönen niinku vastahaka. Ei vesi pääse sitten, mikä tähän nyt pääsee valumaan, jos pääsee piipu alta, niin se stoppaa sitten tuohon, niin ei pääse siitä etenemään. Ja piipuhattu tulee aina se 5 senttiä yli niin kuin piipusta, niin se ylitys on riittävä, ettei se pääse pahimmat vedet tonne hormeihin. Hormeihin, oliko kunnon R-vika? Olisi piipun vikat lyönnit ja ne olisi niin kuin siinä kaikessa komeudessa. Tuossa meni varmaan se 1.5 päivää yhteensä avarauttia. Joo, toivottavasti tämä auttoi vähän niin kuin avaamaan, mitä kaikkea se piipun pellitys pitää sisällä. Että se ei ole niin näpse kops homma, ehkä mitä ihmiset voi luullakin. Että siinä on aika paljon saumaamista käsiä ja erinäköistä osaa. Että tässäkin nyt on nopeasti laskettuna niin 12 palaa tulee tommoseen piippuun. Joskus on enemmän, joskus vähemmän. Tää on aika yksinkertainen, kun on vain yksi pykälä tossa, mutta joskus kun on kruunupiippu ja sun muita, niin sitten on taas enemmän naputeltavaa. Joo, piipuhattu erikoisväri, niin sen sai sitten vasta ensi viikolle sen, niin se jää sitten näkemättä. Mutta siinä nyt ei ole mitään ihmeellistä, se on vaan tangot tuohon kiinni kultataan ja hattu päälle. Arvosana piipulle tällä kertaa 9.
Se on aika hyvä. No, tässä nyt oli tämmönen video piipun pellityksestä, ja jos tämmönen kontentti kiinnostaa, niin missä paneudutaan vaan yhteen asiaan tai ja sen ympärille, niin, eikä pelkästään sekoilua, niin laittakaa kommentti, että mitä olette mieltä. Joo, kiitos ja ensi kertaa.